Tänään tutustutaan aloittelevien kalastajien virvelisetteihin. Ja jos me aloitetaan nyt ensimmäiseksi täältä hintatason edullisimmasta päästä, niin tämän tyyppisissä komboissa on nykyään onneksi jo tosi monessa siima mukana. Nämä on edullisista materiaaleista tehtyjä, mutta silloin kun tällaisen hankkii, niin saa hyvän setin sellaiseen kalastukseen, mikä on satunnaista. Satunnaiskalastajalla, joka ei ole ihan varma, että innostuuko lajista ylipäätään, mutta haluaisi sitä koittaa, niin silloin tämmöinen edullinen kombo on tosi hyvä vaihtoehto. Täällä on monofiilisiimat valmiina, ne on sopivan paksuset, eli niiden kanssa pääsee aina alkuun. Tähän ei tarvitse enää sitten muuta tehdä kuin sitoa sinne lukko tai peruke päähän, niin pääsee kalaan. No sit jos siirrytään tästä pykälää kalliimpaan, laadukkaampaan settiin, niin sitten me saadaan vähän enemmän jo ominaisuuksia näihin mukaan. Eli siellä on sitten jo itse vapa, on huomattavasti laadukkaammista komponenteista tehty, se on tunnokkaampi kalastuksessa, se on kevyempi. Ja sitten meillä on kelassa vähän enemmän laatua, eli kelan ominaisuudet on vähemmän välyksiä, parempi siimanpuolaus. Mutta ehkä se kaikkein tärkein isoin ero käytännön kalastuksessa on tämä siima. Eli sitten kun päästään tänne keskihintaluokan setteihin, niin lähes aina on jo käytössä niin sanottu mikrokuitusiima, eli tämmöinen niin sanottu punottu. Ja tämän siiman etuja sitten taas tuollaiseen monofiilisiimaan on se, että tämä on täysin venymätöntä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun venymättömän siiman kanssa kalastetaan, niin se tuntuma on huomattavasti parempi siihen vieheeseen. Tunnetaanko se viehe törmää pohjaan tai kala nappaa siihen vieheeseen. Sitten on tietysti korkkikahvaa, vähän tämmöistä tyylikkäämpää designia. Tämä on jo setti, millä pystyy kalastamaan sellainen kalastaja, joka ihan aktiivisesti kalastelee. Sitten jos mennään tästä vielä pykälää ylöspäin, nykypäivänä kun ihmiset on kiireisiä, kaikilla ei ole aikaa itse rakennella niitä settejä, niin sitten nykyään on hirveästi yleistynyt myös sitten ihan nämä todella laadukkaat valmiit kombot, missä on sitten jo ihan vastaavaa laatutasoa kuin irtomyynnistä ostetuissa tuotteissa. Täällä on sitten jo erittäin laadukas kela. Vavassa on jo täysi hiilikuitu, löytyy paljon vaparenkaita. Yleensä se hinta- ja laatuero näissä kalliimmissa komboissa on sijoitettu tänne kelaan. Tää on pitkäikäinen, täällä ei ole enää mitään klappeja missään. Tosi pehmeä kelaus ja tietenkin kuitusiimat. Tässä on hyvä setti hauenkalastukseen. Ja se, että mikä tästä tekee siihen hyvän, on tämä vavan pituus. Eli vavan pituus on 8 jalkaa, 2 metriä 40 senttiä. Se pituus antaa viehelle mahdollisuuden käyttää siis vähän raskaampia uistimia. Heitot on vähän pidempiä. Ja myös sitten semmoisen vähän isomman kalan väsyttäminen on vähän pidemmän vavan mukavampaa. Kela ei edelleenkään tarvitse olla kovin iso nykypäivänä, koska nämä kuitusiimat on erittäin ohuita verrattuna noihin vanhan ajan monofiilisiimoihin. Eli ne ei vie hirveästi tilaa täältä kelalta. Niin voidaan käyttää edelleen aika pieniä keloja, mitkä vähentää sen koko setin painoa. Ja siihen paksuuteensa nähden tässä kuitusiimassa on hirveän kova vetolujuus, eli voidaan tosi ohuita siimoja käyttää. Jos mun pitäisi valita näistä 3 setistä aloittelevalle kalastajalle hintalaatusuhteeltaan paras setti, niin se olisi tämä Patriot Toxic. Tässä on kaikki samassa paketissa. Hyvä siima, laadukas kela, etujarru, josta aikaisemmin unohdin mainita, mutta etujarru on vielä hyvä mainita sen takia, että se on kaikkein kestävin jarrutyyppi. Moni ehkä vähän pelkää sitä, kun joudutaan täältä edestä säätää, mutta se on ihan sama toimintaperiaate kuin ruuvilla. Ruuvi kiristyy, ruuvi löystyy. Eli jarru on tosi pitkäikäinen, luotettava, käännettävä kätisyys, eli käy sekä oikea että vasenkätiselle. Ja tosiaan sitten jos mennään tähän vapaan, niin tosi hyvät ominaisuudet, riittävän tunnokas aihio, sopiva pituus, viehepaino, suositus 7-28 grammaa soveltuu erittäin hyvin suurimpaan osaan suomalaiseen peruskalastukseen. Normaali ikikalastus, lippauistinkalastus, lusikkauistinkalastus, melkein mihin vaan.